At 2000X, household robots Rock and Roll were created by master robot designer Dr. Light and were enjoying their peaceful days. Then one day, the industrial robots all over the world went on a rampage and the world fell into total chaos. Dr. Light quickly realized that mad scientist Dr. Wily was angry scientist behind the nefarious deed, but he didn't know what to do. Rock, having a strong sense of justice, volunteered to be converted into a fighting robot. Thus the super robot Mega Man was born. Mega Man shattered Dr. Wily's plans 3 times and world peace has been maintained so far, but history repeats itself. Dr. Cossack, a mysterious scientist, has invented 8 powerful robots and sent them after Mega Man. Mega Man starts for the battle again. This time equipped with the powerful new Mega Buster. Ja tervetuloa! Pelin nimi on Mega Man 4, se on Sappasikimme tässä. Ja taas on 8 uutta tyyppiä. Ja Mega Man 3 jäi välistä, koska me on tehnyt sen jo. Ja niin, semmonen pieni niinku info. Mä en itekin vastikään sen tiedä, että niinku sen takia ne pitää olla, okei, Dr. Cossack on nyt tämmönen uusi, koska niin Mega Man 3 se Wilyhän jäi semmosen palikan alle. Ilmeisesti. Niin kaikki niinku nyt luulee, tai niinku luulee kautta, että niin, kaikilla on semmonen käsitys, että Dr. Wily kuoli. Se jäi sinne palikan alle ja nyt on tämmönen Dr. Cossack liikenteessä. Siinä se sit kai on, Dr. Wily on nyt sit kuollut ja nyt on uusi tämmönen hullu tiedemies. Toadman on yksi semmonen, mistä voi aloittaa, mut mie ite yleensä aloitan Dustmanista. Mitä? No mä tehnyt mitäänkään tolle elävälle. Ja tätä Megabusteria pystyy nyt lataamaan silleen, että pitää ampumapainiketta alhaalla vaan ja päästään irti niin ja ampuu tommosen isomman kudin. Ja tehokkaamman. Oi! Siinä meinas käy ihan hassusti. No. Siellä ei ollutkaan mitään. Ja hetkinen, mitä me ollaan sanomassa? Passwordilla ei saa niitä E-tankkeja sitten. Aha! Olipas anteliasta. Passwordilla ei saa. Niin se ei säilytä E-tankkeja. Ne täytyy sit aina hommata itse uudestaan. Mikä on kyllä sääli. Mut. Fuck. Ei! Vitu hyvä alku. Ja tässä on vähän hölmötä, kun pidetään alha, niin se pitää kerran ampua tommonen kuti, et tää rupee lataamaan sen. Muissa se on muistaakseni sen kun vaan pitää sitä alhaalla ja heti kun niitä vaan pääsee ohjaamaan, niin se alkaa heti lataamaan. Yritähän nyt osua siihen vitun! Se on kuitenkin vaan tommonen pikku kypärätyyppi. Ei pitäis mikään suur ongelma olla.
Jos se tollaset otat pahasti potaa, niin mitähän se tämän loppupelin mukaan luulet pärjäävä? Se riittikin, ne on aika kestäviä kaverit. Ei vittua, se tuli takas! Vitun leppäkerttu, painu helvettiin! Miten nääkin on olevina nyt niin vitu iso ongelma, nää perkele leppäkertut? Eri! Me ei tänne tikkailta. No otetaan nyt tuohon. Jos ei ota ja menee takas tikkaasta alas ja ylös, niin silleen, että se ei kerkeä hävitä näkyvistä, niin kun menee tikkaasta alas ja takas, niin se pystyy aiheuttaa uudestaan sen silleen, että se tulee, sit se antaa jotain ihan muuta, life tai e-tankin tai jotain. Tässä me käytän vähän tätä turbopainiketta, koska tälleen nää on helpompi tuhoada. Kyllähän sillä ladatulla megapastellillakin saa aika hyvin niinku vahinkoa aikaiseksi tuohon, mutta... Oi kun kävi lähellä. Perkele, kun me otan osumaan vasemmat ja oikeudet kaiken aikaa. Ai. Ei kerinyt tehdä mitään, okei. Nyt ollaankin jo Dasmanin luona. Terve! Mitä? Joku ampuu tolleen, se niinku leviää tossa niinku just sinun kohdalla, että se kun vaan hyppää paikallaan, niin ei pitäis olla mitään ongelmaa. Oi vittu, minun on hyppää. Noin. Ei oo vaikea. Mut sillä on vielä yksi kikka, mitä se tekee, mutta se ei kerry tehdä. Se niinku, sillä on semmonen immuuri, mikä sillä on niinku päällä, niin se kun sitä käyttää, niin siihen se niinku kimmottaa kaikki luodit ja sitten niin se niinku vetää syydä niinku sitä päin. Vähän niinku Magnetman tekee sen tempun. Ja siinä on password, jos tarvii. Nyt mennään vaikka piekseen tuon Toadman huvikseen. Sitten mistä näkee sinne sammakko. Fuck! Ja jos hyppäätte, niin on sadetyötä siltä taaksepäin. Mikä on kyllä aika outoa. Life! Kiitos. Helvetin kovaa paineella tuolta kyllä saa sataa, jos niinku tällaista robottia työtää taaksepäin. Monta kertaa me oon jo röyhtässyt tämänkin videon aikana. Kuinka fucking monta kertaa? Nestii ja vittu ihan sama. Rottu. Tommo. Toinen rottu. No onpas täällä nyt rottia nyt. No niin. Ja eteenpäin. Kuten huomaatte, niin silmät on mihin pitää ampua.
silloin kun ne on auki siis. Jos ne on kiinni, niin sit niille ei voi tehdä mitään noissa sinne. Ja noin, ei pitäisi olla sen suurempi ongelma. Paitsi tää. Tuossa kohtaa ei pysty hyppäämään kovin korkealle, ja sitten tää vesivirtaus niin vie siltä mukana kaiken aikaa. No, mutta ei tuokaan näkee mitenkään kovin suuri ongelma ollut. Sitten tää kannattaa varmaan, kun täältä tulee näitä fucking visuja, mitkä pomppii ja kulkee niinku... Yrittää niinku... näykätä siltä. Vitu! Sitten on tässä on aika herkästi niinku spawnaa uudestaan niinku. Tää on niinku... Siis todella helppo. Kuten näette. Välillä kun sitä ampuu, niin se hyppää niinku siihen kohtaan, missä se on. Mutta sitten kun tekee tälleen, niin se vaan yrittää aiottaa tuon sateen uudestaan. Tuo on vähän niinku tolleen, että niin ampu minut, sit se siinä vähän taas ja pum. You got Rain Flush! No unohdin kyllä niin lukee sen mitä tää. You got Rush Marine! Ai niin joo, adapter. Niin joo, tosiaan niin Rush on mukana. Sitten mennään Brightmaniin. Tää on oikein valopää. Vittu mitä hyvä vitsi. Tuo ampuu ilotulitteen, ton kun ampuu, niin tulee pimeitä, ja sit kun ton ampuu, niin se aiheuttaa valoa. Tää niinku esittää nää niinku... Ja sit no ampuu tommosia kutteja, niinku panoksia, mitkä niinku... No voi vittu! Nyt ei kyllä ihan ainakaan niinku 6 tyyppiä piestä yhdessä videossa. Ja kun ne ampuu tommosia... no nyt se ei sitten se panos vaan. Kuitenkin tuo ampuu tommosen panoksen, mikä... Miksei... Tolleet siinä niinku leviää nyt panoksia tolleen vähän niinku jo... Niin... Mitä? 5 eri suuntaan. Taas on missä osaat laskea 5. Perkele! Sitten tää vitu totemipalvelu tälleen. Sitten pitää hyppiä heinäsirkkojen... Tai hyppiä, tai siis me ollaan nyt heinäsirkkojen selässä, kun ne hyppii noitten piikkeen oli. En kyllä nyt muista mitä tuolla on, mut... Kurkataan se. Tää oli vaan tätä... Healthia. Ja vitu palloja tuolla niinku sillä roikkuampumisella on oikein. Sitten täällä on jotain vitu hyrriä. Ne ois oikein varma mitä ne on niinku olevinaan. Heh, kattokaa. Pystyy leikkiä tuon... Miksi me rupee pelleilemään vaan jotain tommosia? Täällä on tämmönen extra reitti. No punaiset tommoset tippuu saman tien, mutta sit tää vihreä käyt ympäri. Täällä on nimittäin E-tankki ja life, niin kannattaa hakea. Mutta tässä on riski, että niin nyt tässä tippuu, mutta niin... Jos et...
Jos hyppäisit vaikka se Rushis selkeä suoraan, niin se helpottaisi asiaa. Rush oli vittu miehäivä. Ei tässä ole mitään järkeä. Oh boy. Ja kun meinasin sanoa just, että niin periaatteessa tuon yhden lifein voi helposti, että jos niinku on vaan hyvin life, niin tuon yhden lifeinkin voi heittää vaan niinku tuohon hukkaan siihen, että niin pääsee nopeammin tuolta, niin... Kato, sain sen siitä. Niin voi vaan heittää se hukkaan, että pääsee nopeammin tuohon takaisin. Niin... Tuossa kuitenkin menee se oma tovi, kun sit on Rushin kanssa kikkaa. Tai sit jos olisi se Rush Jet, niin sehän helpottaisi asiaa kans. Pääsis niinku paljon nopeammin. Mut kun mulla ei oo sitä, niin täytyy nyt sit pärjätä ilman. Ja nyt tulee varmaan tän kentän vittumaisin kohta. Nää tippuvat jutut, ja sitten kun... Se ei ylettänyt mukaan siihen perkele! Sitten kun me en oikein uskalla ampukaan noita, koska niin sit tuon menee ihan paikka pimeäksi, niin... Sekin on sit ongelma. Sen takia me yleensä tääkin on niinku semmonen, mikä me menee ensimmäisten joukossa. Kun tän Brightmaninkin me pystyn päihittämään niinku ilman heikkoutta. Tai oon päihittänyt useamman kerran. Nyt kun niin me sanon sen ja sit kun me yritän tässä tehdä sen, niin varmaan menee ihan vituuksi. Minulla on kyllä sen heikkouskin. Mikäs jos mie ootan, että tuon vaan lähtee vittuun? Siis mun ois pitänyt ottaa tuo panoskin lähtee tosta. Koska nyt se vaan pyörii ja pööpöilee tossa. Noin! Noin. Pääsiipä siitäkin. Terve! Mitäs valopää? Se ampuu niinku tolleen suoraan ylös ja alas niinku sattumanvaraisessa järjestyksessä. Et se niinku välillä ampuu just tolleen ylös alas suoraan. Alas suoraan ylös. Mut se tekee myös tuon, kun se niinku valaistaa tätä ruutua, niin sit se oot jähmettyneen, etkä pysty tekemään mitään vähän aikaa. Miks mie hyppäsin tossa kohtaa? Oh fuck. Miten vitu me tuossa onnistuin? Kun minun piti hypätä, mut kun... Tää vissi teki liukkari tai jotain. Tää ei jostain kummallisesta tee niinku... Sitten jos vaan kerkee vittu, miksi me hyppäsin tässä? Jos vaan kerkee reagoimaan siihen, että se niinku aikoo tehdä sen väläystempun, niin yksi vaihtoehto on hypätä silleen, että niin se ei välttämättä niinku... Noin. Oliks tuo nyt niin vaikeet? Vittu. Mä kun mie sanoin, että joo, kyllä mä teikin pysty pieksimään, ja sit sanoin, että kuitenkin aiheutuu ongelmia. No niin aiheutui, mie tapoin sen, mutta se tappoi minut. Se kerkesi tappaa minut eikä. Flash Stopper! Sitten mennään vaikka Skullmanin kenttään. Vittu saatana. Vittun pallo taas. Ihmetty kenä on. Ampuu palloja, saatanasti palloja. Aina vaan palloja. Lopeta tuo jodlotus ihan oikeesti, ei kukaan tollasia saa kuunnella. Tässä kentässä muistaakseni on aika hyvin...
E-tankkeja. Saatana. Tosin... Tosin yksi E-tankki taitaa olla semmonen, että mie en sitä saa, koska minun puuttuu yksi semmonen lisäjuttu. Ja nyt en puhu Rushjetista. Periaatteessa kyllä silläkin vissi vittu onnistuis. Mikä helvetti? Miten me... Hei, me oikees pelaa kun... Ihan kun me pelasin perseellä tätä, kun ne... Menee niin pikki vittu. Me haluu E-tankin. Tälleen vaan tekee, niin se sit on. No, jos ei vielä kerran annat sen life, niin sit minä otan sen. Mutta niin E-tankin mie mielellään huolisin. No tuota mie en ainakaan huoli. No vittu, otetaan sit se life. Mitä et mie saan E-tankin? Taas tää teki liukkarit, että mie en edes halunnut. Mun piti hypätä, mutta kato kun niitä olettaa, että me painaa alaspainiketta saman, niin Tuollainen. Pitää olettaa, että ilmeisesti niinku mun sormi on vähän silleen, että niinku ne mukamas painaa vähän samaa alaspainiketta, mitä tekee liukkari. Mun pitäis oikeesti niinku hommata joku toisenlainen ohjaa, millä niinku voi pelata tätä. Menee vähän vaikea. Mitä nää hytkyttää tää? Kauhean kun siihen tää minulta kusettaa saatanasti. Tuota mie en kyllä nyt saa tuolta. Periaatteessa me varmaan pystyisin Rushjetilläkin ton hommaamaan, jos vaan olis. Mutta on yksi toinenkin esine. Toinenkin esine, mitä sen pystyy hommaamaan. Vittu! Miten tää nyt? Miten me en pelaan oikeesti niin vitu huonosti? Oh, come on! No kylläpäs tää nyt on antelias noiden extra lifeen kanssa. Taas! Miten tää on näin vitu antelias oikeesti? Ota tosta luu! Mie heittelen luun! Mie heitän luun sinulle, ota luu! Tätä me en oo päihittänyt kyllä ilman heikkoutta. Kokeilla suvikseen, tuleeks tästä mitään. Okei. Enkä tää päihittää vieläkin. Jep. Ei toivonkaan. Sitten mä ja kattoo. No, nyt se kuoli. Mitäs minä nyt sit tekisin? Perkele. Te huomasitte niinku se kun pyörii niitä pääkalloja siinä ympyrää, niin käy noin. Voitko hypätä vitun? No perkele! Eikö taas? Tää tekee vittu liukkari kun me halutaan hyppäävän! Hyppää! Vittu kun... Taas rikkoo tän mun äänen. Miten nykyään niin helposti saa niinku vituuksi mun äänen tuolta. No niin, 4 ukkoa matalana, et eiköhän tää osaa tässä. Meidän alusta vähän niinku vissiin leikkaa jotain, koska ne siellä oli jotain
ylimääräistä. Anyway. Ensi kerran jatketaan eteenpäin. Sappa kiittää ja sun moro.